Kokki Kakkonen täällä kokkinurkkauksessa alkaa tutkimaan näitä sokeriasioita. Eli tuossa on sokeripuhas sokeri ja siinä on valiojogurtin jogurtti. Vajaa 200 grammaa tavaraa tässä ja kerrosjogurttia, mitä lieneekään. Katsotaan, paljonko siinä on sitä sokeria. Puhasta sokeria. No niin, mitä tappas? Paljonko siinä on sokeria tuossa jogurtissa? 1, 2, 3, 4, 5. 6. Kaksikymmentä neljä grammaa sokeria siinä. Tuon verran siinä on puhasta sokeria tuossa pienessä jogurttipurkissa, että aika määrä. Pistetäänpä se tonne, kun mä en tätä käytä. Tässä on joku muu syödä tota. Näin, nämä on näitä kevyttuotteita, missä on paljon sokeria, mutta mahdollisimman vähän rasvaa. Nämä on näitä Pekka Puskan juttuja. Syökää sokeria ja sairastukaa sen.